No tuo ensimmäinen aukiahan on tuolla Kiviniemi. Oletko nää käynyt koskaan silloin sota-aikana? Kyllä, mä oon siinä käynyt. Joo, ja meidän paikka oli siitä tänne päin, justiin tuo vaara. Joo, se ei näyttää. Niin. Ja sitten tuo seuraava aukia tuolla se on Paloniemi. Joo. Niemi, ja sitten siinähän on niitä puroloita ja Heikkala ja sinä et vissiin tuolla. En minä ole niin pitkällä tuolla järvellä käynyt. Ja se on sitten se kuuluisa pororajalla, jos oli paljon poroja tuo Vikkosen aukiaa tuolla ne. Niin tuo Vaaranokan takka. Niin, niillähän oli ennen 500 porua. Tavallisesti ne ei niitä laske, mutta ihmiset luulivat, että niillä oli 500 porua. Ja tuo niemi, mikä on tuossa, niin muistako tuossa on Koronniemi? Niin. Sitten tuo Manninenhan on tuo, mutta sehän on metittynyt tuo ylipää kokonaan. Että ei sieltä ei näy mitään. Sieltä ei näy mitään. No tuo Hietasaari näkyy ja tuossa tuo Hiesikko. Tosi sekin on metittynyt. Mutta siinä Takalon etun paikallahan on rakennus. Joo, ja siinä näkyy punaista kattoa. Se on vissiin jonkun tuo Maano, kun otti siitä vaaran päältä maantietä, kun mentiin Paajärvelle. Niin siitä otti, se näkyy järven takkaa, näkyy ne Jussila ja Kiviniemen ja Kyllin talot. Silloin näkyy 44, kun lähdettiin viimeisen kerran, niin siihen jäämään hevosilla katsomaan viimeisen isä ja Kyllin Kustu oli ja minä kun hevosilla lähdettiin, niin se Kustu sanoi, että nyt tää katsoa viimeisen kerran Paanajärveä, ja se oli kyllä Kustulle viimeinen, samana syksynä kuoli. Ja isä sanoi, että kyllä se on hänellekin viimeinen, ja oli. Niin. Minä en puhunut mitään, vaan minä olen nähnyt.